Täältä se. Hiukset, letti, palmikko, Täältä. korvane. Joo, oikein. pistetään tohon noin, kun on kylmä. Karoliina. Aiku, ihanaa. Valo tulee. Okei. Virveli, ongita. Aika. Soitetaan, puhalletaan ja... Huilu, trumpetti. Pasuuna. Soitetaan mitä? Puhalletaan siihen, että tulee töröt. Huilu. Torvi. Ei ole näin. Voi pistää, liikkuu juo maitoa. Mais. Liikkuu hitaasti. Juo maitoa. Siili. Mä kestän. Olette mukana nyt. Okei, joo. Meillä on maheksia vielä. On meidän. Joo. Viimeksi laattiinko mä kysyin 7, nyt tähän. Eli nyt oli mietissä. No, jolle tähän liittyy liima. Haistaminen, haistelu. Ei. Satse. Ja jumalauta. Mut ei se ollut. Leikata. Se on vähän Leikata. verbi. Teipata. Leikata. Ei. Vähän. Se on. Ei, lähellä. Se oli niin lähellä. Niin Kyllä me nyt ollaan melkein. Mitä teidän pitää saada 2? Joo. Niin. Meillä on taas ottava. No niin, ruvetaan muistelemaan, että miten ne 5. Satu muuvas. Eikö tuolla meidän paikka? Ei, mut Ei, nyt alkaa ylimielisyys. Paljon me oltiin?